osoittaa tällä hetkellä 51 lämpöastetta suhteellisen harvinaista Nürburgringille. Ja nyt siinä. Ja sitten sukeltaa. Tuohon astihan tuli tuohon edellisen shikanin jarrutukseen pikkasen epävarmasti. Ja nyt sitten lähti perään irti tuossa ja auto sammui saman tien. Ja se oli Gianmaria Bruni, eli se oli niinku siinä. Sitä, että se oli niinku siinä ja paalupaikka jää haaveeksi. Bruni on tällä hetkellä kakkosena ja panttaan olla kiinnitys tuohon paaluun, mutta kuinka paljon sitten Bruni tuloslistalla putoaa, kun oikein tosissaan lähdetään vetämään. Niko kävi varikolla, heitti uudet pyörät alle ja nyt on myöskin Niko radalla uudemman kerran, samoin on Heikki Kovalainen, eli siellä on niinku ratkaisun hetket käsillä. Tuo Brunin auto aiheuttaa tietysti keltaisen lipun tuohon, eli nyt se pitää saada sitten. Onneksi tämä aika rivakasti toimii. Kyllä, joo. Mutta esimerkiksi kun lähdetään tässä tilanteessa, pitäisi lähteä siinä nopeille kierrokselle, tuollainen viimeinen kaari, niin siinä pitäisi olla vauhtia kohdallaan, koska lähtönopeus tuolle pääsuoralle ratkaisee aika lailla, jos tulee tilanne vielä uudestaan, niin tämmöisessä tilanteessa niin ei pitäisi olla sitä. Olisi hyvä, kun ei sitä keltaista lippua olisi, että saa niin kuin täydellisen suorituksen ihan tuolta asti, koska se kiiritys alkaa tapahtua sitten ihan heti ton shikanin jälkeen, että saadaan lähtönopeus kohdalle. Ja siinä Gianmaria Bruni juoksee sitten.